Piccadilly Circus! Jouduttiin random italialaisten fotopommaamuksen. Ja sitten halus meidät vielä kuvaa. Joo, ja ne oli tosi lähellä. Ne oli todella lähellä. Mä jotenkin pelkästään ryöstää meidän, mutta sitten olikin silleen No, sieltä ei myös katsoa laukkuni, koska minä olen isäni lapsi. Hanna ostaa korppipehmolelun, koska Hanna on aikuinen. Hanna on 24V, mutta katsokaa sen silmiä, ne sanovat asioita. We are joining the line of death. The line that never ends. Is none other than Mr. Isaac Newton. Painavaa sana. We are almost there. Mitä? Almost! Mut edelleenkin kun me visio, että se jono menee niinku tuolla. Linna ja sen tornit ovat tehneet meille kamaluuksia. Täällä olisi tommonen kiva juttu. Tai en mä tiedä, onko se... No on se jotain... Lol. Ei ainoa. Tosi freesi olo. Tosi freesi olo. Täällä on tosi lämmin. Oltiin syömässä oikein kunnon pubimätöset. Kyllä. Ja sit mä en kyllä jaksanut syödä kaikkea, koska Se on minimaalinen ihminen. You saw you never. But I don't have a personal bubble, so I usually start. Usually we kiss on the cheek. I know, but I kind of mess it every time I do that, so... It's so complicated because people do it differently And then I'm like, is it really on the cheek or is it like, meh? Yeah, you don't actually really kiss. But do you have to make the sound? No mitä sä ostit? Minä ostin platform-kengät, toppipaidan ja sukat, Lontoon-sukat. Mulla on mekko ja toinen. Kaikki me hameet oli jostain syystä tehty pyyhekankaasta. Tai tyynystä. Tai läpinäkyvästä kankaasta. Tai vessapaperista. Ostin vain My Little Pony paidan, jota etsin kauan, korvikset ja talvisukat. Mulla oli silti ihan kivaa. Mä sain virvasti ihmisiä oikein kunnolla. Valta näyttää lavalta. Kato noita kattomaalauksia. Pimeä video on pimeä. On pimeä, Mutta hyvä. koska on pimeä. Tää on ihan kiva paikka istua. Tässä on tällainen ja sit Pahvitalo. tuolla on tollanen. Sponsored by. Sponsored by. Mä en edes tajunnut, että mä katoin jalkoista herraisen. Niin valkakulu. Niin juostiin koko saatana siltä. Kesäasunto numero 5. Me ollaan nyt Trafalgar Squarella. Me nautimme tästä metropolitaanisesta atmosfääristä. Siinä on Aslan ystävinen. Tänne on ilmestynyt viime näkemästä kukko. Joka on niinku loogisin ratkaisu, kun halutaan juhlia pyöräilytapahtumaa, niin totta kai me rakennetaan iso sininen kukko. Jep. Aino juuri kuvasi tätä näkyä vaikuttavaksi pytingiksi. No se on vaikuttava pytinki. No on kai. Jälleen kerran näitä kesäasuntoja. You're just too good to be true. Cindy with C and S. Ja suklaasydän. Noora, miltä maistuu? Okei, koska se olisi myös. Jääntänyt pääsärjyltä. Onko hyvä? On tää tosi kirpsakkaa. Ehkä ei ole viimein voittanut. Waiting for a train To arrive. I'm in control of the two. Stop! Magic.
Hanna on löytänyt kohteen. Hanna ei pysäytä mikään. Mikään ei pysäytä. Mikään. When the beating of your heart echoes the beating of the drums. There is a life about to stop when tomorrow comes. Nyt asioita tapahtuu, asioita tapahtuu. The party don't stop till Hanna walks in. What the hell is that? Me ollaan jonotettu 15 vuotta. Nyt me jonotetaan vielä Toiset 15. Ehkä 13. Lähettäkää ruoka-apua. Apua. Ollaan Sherlockin vessassa. Sherlockin vessa on kaunis. Me vennataan Sherlockin vessassa kasuaalisti. Kasuaalisti Sherlockin vessassa. Portaat on pienet, mutta söpöt. And his butterfly collection. Tule. Ai. Tää on ehkä kaunein. Joo. Okei, me saatte sen röstää sen mekoisen tytön päältä ja sitten se lavuori yläkerrasta. I am speechless of speeches. On niin hyvä, että mä nukahdan, kun mulla on hyvä olla. Tässä on Sherlock. Sherlock olisi ruokaa. Cheeseburger. Aina söi pekoniburger. Minä söin deluxe burgeria. 500 on ihana. Niin Ollaan mukava seka. 500 näkyy tuolla. Sanoin, että mä voisin mennä Meitä lähestyy Wallin serkku. Wallin serkku Liiniin. Tässä oli myös One Direction. One Direction! Siis jono sinne, että ois päässyt niinku sisältä premiere-alueelle. Hiersi koko tämä Leicester Squaren. Mä sit olata sinne, jos se kävelee noin koko matkan Teskolle. Mä lupaan, että mä en tunne näitä, jos se kävelee. Mä koitan pitää jonkunnäköistä luontoa niinku rimaa. Nukkuva sulttaani mies. This is fucking awesome. Sessa ja Noora tulee kaksosesti melko aggressiivisia. Yrittääkö meidän leijona ottaa aika luumiesti? Hän ei ehkä usko, että vaara on todella, tai sit luihisesti hän on enemmän niin kuin vilunkipelin kannalla. 2, 3, strike! Expelliarmus! Eat slugs! Casual stroll around Diagon Alley. Oi ei, siis voi olla. Gringotts. Nora is having an emotional breakdown. Me ollaan Noran kanssa eksytty. Me etsitään vulkaanisia järjestyksiä, eikä vittu missään. Meillä on tässä Diplodocus, yksi suurimmista dinosauruksista, jotka velvasivat maan päällä. Ihan saatanan kuuma. Hullun kuuma. Me nähtiin hienoja kiviä. Hyvästi maailma. Amen. Minä ja Noora. Mennään nyt tonne. Ytimeen! We will burn to ashes and die.
little old lady who was walking down the road. She was struggling with bags from Tesco. Moi moi moi! Mitä kuuluu? Täällä saa 13 korttia kunnalla. Okei, me löysimme halparuman Lontokaupan. Näytä rumin kortti, minkä löydät. Oota. Hän on kaikki vanhin vitun tylsiäinen. Ei. Tää on parhain kortti ikinä. Sen minä haluan. Me kaikki haluamme sen. Se on tässä. Ellu. Ellu on taas kyllä niin hirveen näköistä. Moi! Paitsi mä teen vitu pensasmustikoita, mikä ei maistu miltään. Ainoan kengän pohja irtos. Näytä meille. Hell yeah! Da, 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 da. And I was like, hell yeah!